Mä hain just muutaman paketin ja mä en oikein ikinä videolla avaa perää, mutta mä tiedän, että mä en tuu pitää kaikki noita itselläni, niin mä ajattelin, että mä avaan ne nyt tässä. Testaan muutamia tuotteita ja ne, mitä mä en pidä itselläni. Niin jos haluat ne, niin kerro, niin mä lähetän sulle. Okei, first. Wow. Mä vihaan itselläni vaaleanpunaista poskipunaa. Mun mielestä se ei sovi mulle yhtään, mut tää väri. Perfect. Näitä mitä muuta täällä oli. Pinnei, täydelliset värit. 3 lipsteinia, peili. Söpö. 3 huulikiltoa, näistä mä pidän vaan yhden. Testaan tätä. Tää väri on täydellinen. Mä rakastan poskipunaa, missä on samassa highlighteri. Mä testaan myös näitä huulijuttuja. Mä pidän näistä huulikilloista yhden itselläni. Huudan kiilot on niin hyviä, mitä vitsiä. Tää huulikombo näyttää niin hyvältä. Kaikki mitä mä en pidä itselläni, mä laitan tänne. Okei, seuraava paketti, mistä mä oon niin innoissani. Road! Tää paketti on Road X Justin Bieber. Täällä pitäisi olla pimple patches. Sopii mun asuu. Täällä on eye patches, pimple patches ja huulirasva. Let's try. Onko sun banaanikarkilta? Mä haluan vielä rikkoa tätä, koska mulla on tullut tästä kuvan. Seuraavaksi Charlotte Tilbury. Täällä on matte setting spray. Mä oon kuullut paljon hyvää. Täällä on paljon ihonhoitotuotteita. Hajuvesi. Beautiful. Tää tuoksuu tosi jotenkin puhtaalta, hyvältä, mut ei mun lemppari. Mä annan tän eteenpäin. Tätä mä oon pitkään halunnut testaa. Tää on poskipuna kautta highlighteri. Lisää ihonhoitoa, eye glow, ripsiväri, muutama huulijuttu ja eyelineri. Seuraavaksi, näyttää niin hyvältä. Täällä on 2 huulikiltoa, ananas ja cocoa kakao. Mä annan tän jollekin. Mulla on joku 5 huulijuttua päällekkäin. Mä rakastan näitä kison huuliöljyjä, ne on niin hyviä. Seuraavaksi Sei, täällä on niiden uudet aurinkopuuterit. Tää on näistä 2 tummempia, tääkin näyttää aika vaalealta. Mä käytän tän sävyisiä aurinkopuuterit, joten mä annan nämä molemmat pois. Okei, sit viimeinen paketti. Täällä tuli paljon tavaraa, tää tuli 2 osassa. Ja nämä tuotteet lähetti Flower Nose. Yksikään brändi ei tee niin kauniit meikkejä kuin Flower Nose. Mä en oo ikinä nähnyt näin hienoa palettia. Mulla on nää siis 3 eri sävyys, mä annan yhden pois. Mut minkä? Mätsää mun kynsiä. Mulla ei mitään hoi mikä tää on. Oh my god. Tässä on 3 muuta sävyä tosta poskipunasta. Täällä on myös maailman sypeimmät pinnit. Mulla ei ole yhtäkään näin pehmeätä meikkisieltä. Wow. Mä saan näitä 2, mä annan toisen pois. Täällä oli myös 2 huulipunaa. Mä annan toisen pois. Ja 2 eyelineria. Ottakaa nähnyt ikinä söpömpää huulirasvaa. Tästä videosta tulee ihan liian pitkä, jos mä avaan nää kaikki tässä. Mutta kiitos jos katsoit tähän asti. Ja jos joku haluaa pienen laukullisen tuotteita, niin kommentoi alas.